Niin, Henkalla on ollut hyvä veto täällä tämän viikonlopun päällä ja nyt on sitten Kaspar Korjushan yritti tuossa ensimmäisessä lähdössä vähän Henri Pihlajikon ylivoimaa jo ensimmäisessä mutkissa horjuttaa. Tietää sen tilanteen, että nyt on jotain keksittävä ja nyt katsotaan mitä on Korjus tai Haapanen keksinyt. Haapanen on nyt ajamassa hyvää viikonloppua tänään ja nyt on Haapaselle toivoa totta kai hyvän lähdön. Hän on ollut kuin varjo entisestään viime vuoden kakkonen. Haapanen siinä on ollut todella isoissa ongelmissa, mutta nyt on hyvä viikonloppu tulossa. Nyt otetaan tästä sellainen top 4, top 5 paikka, niin finaali on mukava lähteä Haapasenkin. Mutta Henri Pihlajikko siinä källeen kärkipaikalla. Haapanen viereen, Kaspar Korjus siihen taakse. Se on muuten mielenkiintoista nyt, Harri. Kaspar Korjus on itse asiassa Henri Pihlajikon takana. Ja jos Kaspar Korjus yrittää jälleen, sanotaan Henri Pihlajikon itseluottamusta vähän murtaa, niin se on ehkä mukavampi tehdä jopa tuosta takalta. Kyllä, nyt on niin kuin todella iskun paikka ehkä Kaspar Korjuksella, mutta siinä pitää kavereille saada kyllä todella jämäkkä lähtö aikaan, että pääsee tuosta niin sanotusti hyökkäämään, mutta siinä on mahdollisuus. Joo, ja hölmöllähän ei kannata Kaspar Korjuksenkaan, mikäli tuossa rupeaa puskemaan kaveria pihalle ja sieltä tulee 5 sekunnin tai 10 sekunnin aikasakko, niin siinä ollaan sitten pulassa. Eli kyllä tässä kiltisti pitää mennä niin sanotusti, mutta silti katsotaan. Nyt lähdetään. Sieltä lähtee tämä näitten viimeinen toinen erä ja nyt katsotaan, minkälainen show siitä tulee. Pihlajikko sinne lähtee ja Korjus liimautuu Pihlajikon takapeltiin niin kuin oli puhetta. Katsoo siinä taakseen, katsokaa Henkka, Pihlajikko ei anna mitään mahdollisuutta Kaspar Korjukselle. Tuossa oli Henri Pihlajikko. Kova meininki tällä hetkellä ja yrittää väkisin tulla tuohon. Aivan takapuskurin kiinni ja haluaa sieltä nyt se ohjelmituspaikka, mutta Kaspar tekee niin kuin pystyt. Kyllä. Näitkö sen Henri Pihlajikon liikkeen, vetit sisäluukun kiinni. Siinä on sitä erittäin hyvää osaamista, ei antanut mitään mahdollisuutta syöksyäkään Kaspar Korjukselle sinne niin. Ja sisäluukku kiinni, sen jälkeen pari mutkaa kovaa ja nyt katsotaan päätäkö Pihlajikon jopa karkuun. Jaha, siellä Markus Laitala lähtee Miika Haapasen sisälle ja nyt on Miika Haapanen taas nyt sitten pienessä pulassa ja tippuu jo sijalle 5. Sieltäkö tulee sitten Santeri Varinsa kumppanit samalla kutsulla samaan luukkuun. Aika possujuna muodostelmaa tässä mennään, Henri Pihlajikko ja Kaspar Korjus, että tätä joukkoa tuonne näköjään sitten vie. Sim Ledma on kaveri, joka joutuu tänään tekemään pitkän päivän työnsä. Hän oli siinä yhdessä erässä vähän pulassa ja nyt hän joutuu napsimaan. Hän on tällä hetkellä siellä 14. Muita kavereita, jos tuota nostetaan, Timo Adamson eilen oli hienossa lennossa, mutta tänään vasta nyt ollaan siellä 11, joten töitä joutuu tekemään. No niin, katsokaa tuolta kolmospaikalle sinne syöksyy. Katsopa nyt Ville Mäntylä. Jo. Kuka sieltä syöksyy suoraan? Nyt vaihdellaan täällä jo positioita enemmän vähemmän. Katsotaan nyt, se on numerolla 3, onko näin? Siellä on Santeri Varis kyllä tällä hetkellä. Haapanen ottaa nelospaikan ja Santeri Varis vitospaikan. Ja siellä on Laitala pikku pulassa makrokautollaan. Taistelee. Tero Saarikin on mukana tuossa samassa sopassa ja nytten on kyllä, kyyti on kylmää, mutta on kyllä kyyti kylmää Henri Pihlajikolla. Kaspar Korjus yrittää tehdä täydellisiä kierroksia, että pysyy Henri Pihlajikon perässä. Numero 14. Ville Mäntylä on siellä kolmantena, Haapanen neljäntenä, Santeri Varis 5, Laitala siellä taistelee kuudentena. Tero Saari ajaa nyt hyvää kilpailua. Ole seitsemäntenä. Teemu Stigelen tekee myös hyvää vääntöä. Siellä ole 8. Jere Karppinen 9. Tiimi Arnason 10. Mitä Harri sanot? Pihlajikko. Kärkeen. Kaspar Korjus on ainoa, joka pystyy vastaamaan. Näin se nyt näköjään on nähtävä tämä asia ja Henri Pihlajikolla kuitenkin enää 5 kierrosta tässä on jäljellä ja
hänellä aika hyvä kaula tuohon Kaspar Korjukseen on, että kyllä se on ehkä varmaan enää nyt ihan renkaspaineista tai jostain muusta kiinni ja aika pitkälti Heidi Pihlaikon korvien välissä. Joo, hyvää viikonloppua. Pihlaikko siellä on ajamassa, mutta niin kuin sanottu, kaikista tärkein on tuo finaali. Siinä ne pisteet ratkeaa ja tässäkin on vielä 4,5 kierrosta matkaa maaliin ja motorsportissa mitä vaan voi tapahtua, mutta Henri Pihlaikko vastaa tänne selostamoon saman tien ja pamottaa kilpailun nopeamman kierrosajan, että no problem. No niin, Miika Haapainen on liimautunut Ville Mäntylä takalistaa kiinni ja lähteekö Haapainen haistamaan? Kyllä lähtee, ettei vaan tapahtuisi mitään nyt kun Haapainen on siellä ajamassa ihan hyvää viikonloppua tai hyvää lähtöä, ettei nyt tulisi jälleen problemseja sinne niin. Oletko sitten nelonen tai kolmonen, niin tässä vaiheessa sillä ei ole niin isoa merkitystä. Siellä on meinaa Santeri Varis takana, Markus Laitala, Tero Saari, eli sieltä voi tulla aikamoinen letka takaa, jos ei vaan nyt homma pysy lapasissa ollenkaan. Siellä nyt Haapainen yksi tuollainen ohitusyritys, niin saman tien tuollaisen kolmen auton mitta tuohon Mäntylään edessä. Eli nyt katsotaan, pysyykö Haapasella paketti kasassa ja ottaa tästä varman shown ja sitten finaalissa jopa podiumille, koska siellä sitten voi yrittää niin kuin viimeistä päivää. Ai, siellä on nytten muutama auto pinossa ja ketäs siellä on? Siellä on yksi Fullertonin runkoinen kaveri ja joku muu nytten jättää sitten leikin kesken tässä kesken kaiken. Ja se jättää hiukan sitten... näytti pahalta tuo tilanne, koska herrasmiehet nyt sitten törmäilevät tuossa keskellä rataa. Katsotaan, toinen hinataan tonne nurmikolle ja toinen tosta saadaan nyt kyllä liikkeelle vielä, joo. Katsotaan nyt sitten, kuka sieltä lähtee. Robin no. Haapan rinne taitaa olla tuo herrasmies, joka tuolta nyt lähtee liikenteeseen ainakin. No niin, Harri, katsopas tätä tilannetta. Pihlaikko menee, Kaspar Korjus menee. Mäntylä vastaan Haapanen kolmospaikasta. Käydään tiukka kamppailu, kun puolitoista kierrosta matkaa maaliin. Tässä voi nyt pelata upporikasta rutiköyhää. Katsotaan, mitä tekee Miika Haapanen. Haluuko hän väkisin kolmospaikan itselleen ja ottaa tuon riskin vai antaako Mäntylälle mahdollisuuden ajaa paikasta auringossa, koska siellä kärkkyy Laitala, siellä kärkkyy Varis, Saari on siellä. Nyt katsotaan, viimeiselle kierrokselle lähdetään. Jos se yritys tulee, niin se kannattaa lähteä pikkuhiljaa rakentamaan. Haapainen laittaa kypärän rattiin ja ilmeisesti haluaa tuo kolmas paikan väkisinkin itselleen. Nyt se on mahdollista, sinne mennään. Miika Haapainen, mutta Mäntylä vetää. Ville Mäntylä vetää luukun kiinni. Ja nyt ajetaan possujunaan, nyt on tiukka tilanne, koska tilannehan on se, että Mäntylä peittelee, Laitala tulee sieltä ja nyt katsokaa, voi olla aikamoiset viimeisen mutkien yritykset. Mäntylä katsoo siellä taakseen, tietää tilanteen, vetää luukun kiinni, Haapainen menee ulos, hakee crossover-liikettä sieltä, mutta Mäntylä tuttuna racing kuljettajalle tietää, ettei aina pientäkään mahdollisuutta tuosta kolmospaikasta. Nyt lähtee Haapainen, ei riitä, Mäntylä vetää luukun kiinni, Laitala tunkee Madcrockia sinne sisälle, mutta Miika Haapainen vetää kiinni, viimeinen mutka! Nyt voi sattua mitä vaan, mutta kyllä sieltä tullaan komeasti. Ottaako sieltä vielä kaveri? Karat, Tero Saari, karat pois. Ei ota, Haapanen ottaa sen nelospaikan itselleen. Mäntylä peittelee viimeisen kierroksen tyylikkäästi. Tyylittelee itsensä kolmanneksi. Haapanen neljäs. Laitala viides, Varis kuudes, Saari seitsemäs, Tigel kahdeksas, Adamson yhdeksäs ja Tuisku Ovaska kymmenes. Henri Pihlaikko is the man to beat tänään, hän voitti todella tyylikkäästi ja Kaspar Korjus oli toinen. Mutta olihan thrilleriä, pientä sellaista vääntöä viikalla kierroksella, mutta aika hyvin maltto pojat. Kyllä, kyllä, todella niin kuin hyvännäköistä vääntöä ja vaikka kova oli tatsi niin, ja taistelu oli kova, niin silti rehellisesti mentiin ja ihan niin kuin asiallisissa merkeissä niin sanotusti. Niin ja onneksi ei tapahtunut mitään sellaista, että olisi jätty viimeiseen mutkaan, koska lähtöpaikka finaaliin, kun on näin paljon autoja, tai jopa B-finaalin kautta. Juuri näin, nimenomaan. Niin se olisi ollut les katastrofus, mutta nyt oli hyvännäköistä vääntöä ja kaikki pääsi sieltä mukaan ja jokainen näistä nähdään finaalissa. Mäntylä, Haapanen, Laitala, Varis, Saari, niin ai. Sitten on päivän viimeiset sunnuntaina ja sit katsotaan kuka. Am I gonna fit in? Jumped in the cab, here I am.
a taxi cab, everybody's looking at me now. Like, who's that chick that's rocking kicks? She gotta be from out of town. So hard with my girls on around me. It's definitely not a Nashville party, cause all I see is the letters. I guess I never got the memo. My tummy's turning and I'm feeling kinda homesick. Too much pressure and I'm nervous. That's when the DJ drum my favorite tune. And the Britney song was on. And the Britney song was on. And the Britney. Joo, kädetty luokkaa taitaa olla, mitä siellä nyt tällä hetkellä. Odotellaan vaan paikalleen siellä jonkun verran pikku juoksu jalkaa olla ja otetaan tuolla varikolla, että onko siellä nyt jollain sitten tilanne päällä. Katso muuten, Harri, mielenkiintoista, katsotaan kun vähän ympärille tässä näin, niin on kyllä niin tumman näköistä pilveä ja aika komeasti on kiertänyt tämän radan. Kyllä, siis näyttää siltä, että tämä koko tilanne menee ohi, niin sanotusti, ja saadaan tuosta vähän aurinkoa ja lämpöä, ja ai että on kiva kesä. On se mukava, kyllä tämä on paljon mukavampaa Racingissä täällä auringonpaisteessa, kun vettä sataa ja tuulee ja kaikkia harmittaa. Niin... On juuri näin, ja käy vähän hakemassa Fanta tuolta, kuule Antin baarista, ja se on siinä. Minkälainen menu muuten tänään on baarissa, onko sulla tietoa, saatko korvanappeihin siellä? Eilen oli aivan fantastista makaronilaatikkoa ja nakkikastiketta, mitä siellä on tänään? Siellä on, taisi olla kanarisottoa, kanakeittoa siellä oli ainakin jo tuota, 3 euroa se taisi olla lounas nyt tänään hinnaltaan ja niin kauan kuin tavaraa on, niin pistetään se tästä pihalle. Niin kauan kuin tavara riittää, ei muuta kuin ruokailemaan, syömään sinne niin ja hakemaan vähän energiaa ja sen kautta sitten finaaleja kohti. Muutama alkuerä meillä vielä on silmiemme edessä tässä näin ja se taitaa olla niin, että meillä on tässä vielä kadetit ja sitten kun vielä masters, the manit, hyppäävät lauteille ja sen jälkeen pieni tauko ja sitten on enää 2017 Pesämäen finaalit. Teltoilla varmasti siellä on tällä hetkellä jännitys katossa, kun siellä mietitään, että millä säädöillä sieltä lähdetään ja jotkut hakkaavat lekalla vielä viimeiset säädöt siellä autoihin ja jotkut herkistelevät laakereita ja on avaruusrasvaa ties missä väleissä tällä hetkellä. Ja tilanne on nyt se, että nyt sitten kohta jotkut odottavat finaalia ja sen jälkeen kotimatkaa, että pääsee sitten katsomaan esimerkiksi formuloita, miten siellä Bottas ja kumppanit pärjäävät. Täällä niitä seuraavia formulatähtiä rakennetaan ja kadetit ovat valmiina ottamaan seuraavan erän. Siellä Oskari Sokka, sarjanjohtaja, haluaa varmasti päästä jälleen voittajien joukkoon, koska siellä on Goman ollut tänään uskomattomassa vedossa. Hän voitti eilen. Hän on voittanut myös tänään. Pystyykö hän voittamaan sitten toisen erän tai jopa finaaliin, niin se nähdään sitten ihan muutaman tunnin sisällä. Mutta ensin näytetään tämä toinen alkuerä pois.